Terve, mä oon arboristi Jarno Lehtoranta, arboristipalvelu Lehtoranta Oy:stä. Mitä arboristi tekee? No, arboristi on rakennetun ympäristön puualan asiantuntija ja puiden hoitaja. Arboristikoulu kestää 2 vuotta. Niitä koulutetaan Suomessa 3 eri paikassa. Hyriässä, Ähtärissä ja tuolla Paimiossa. Ja 2-vuotisessa koulutuksessa niin mennään koko puuelinkaari läpi. Istutuksesta nuorten puiden hoitoleikkauksiin, isojen puiden hoitoleikkaukset ja sitten erikoispuukaadot. Ja tässä nyt kohteessa Hanna soitti mulle ja kysyi, että pääseekö mä tutkimaan hänen puut. Ja tehtiin pieni hoitosuunnitelma, mitä täällä puutarhassa tehtäisiin. Monesti riittää se, että arboristi käy kattoo ihan silmämääräisesti puut, että miltä ne näyttää. Ja monesti puussa on viitteet jo, jos on olemassa joku riski tai tauti, minkä voi tunnistaa. Mutta niin kuin tässä tapauksessa meillä oli 6, otettiin siihen mikroporaus. Ja kohta nähdään, miten mikroporaus puulle tapahtuu. Tässä tämä meidän mikropora, millä tutkitaan puu. Kerropas Juuso, mitä sille tehdään. Niin siis, eli tää lähtee neula päästä, joka mittaa sitä vastusta, mitä se tekee. Sitten se piirtää tähän, että minkälaista käyrää sieltä tulee. Periaatteessa hyvällä säkällä pystyy laskemaan vuosirenkaatkin puusta. Hyvä. Sitten kun menee nolliin, niin sit näyttää, että siellä on pehmeä. Pitääpäs kokeilla poraa. Oliko siellä sentti? Joo, siis se näytti, että 40 senttiä neula meni sisään. Tuossa on toi pieni tipu, tuossa on vaan, että kun se meni tuosta kaarnasta läpi. Joo. Sen jälkeen ei ole hyvän näköistä käyrää. Vähän jonkinlaisia tasasuuksia tuossa, mutta se voi olla, että se on vaan mennyt niinku... Joo. Jotenkin... Päässä ei ole pehmeitä. Eli... Ei. Joo. On ihan hyvä. Ja tässä tää kuusi kaveri. Täällähän on käynyt joku... Tää välipala. Mikäs kuoria ne täällä on, Juuso? Sitten karnakuoria. Tarjotetaanpas sinne. Kahdessa 6 sentissä, siitä minusta on 2 senttiä kuorta, eli 24 senttiä on tervettä. Tällä puolella selkä alkoi laho. Joo. Eli nuri. Siinä on meidän 2 kuusta, mitkä mikroporattiin. Koputtelussa tämä oikeanpuolimmainen vähän kaikuu enemmän. Ja otettiin tuo mikroporauskokeilu. Lisäksi kuortahan on syönyt kaarna kuoriainen, mikä on vetänyt koko rungo ihan tyveltä tonne latvaan asti. Eli tää kuusia tulee kuolemaan pystyyn. Ja lisäksi tuossa mikroporauksessa meillähän ilmeni vielä, että siellä on laho tyvellä. Eli tää oikein puolimmainen saa niin sanotusti kaatotuomio. Tässä kuusessa mikroporauksessa ei havaittu tyvilahoa, mutta tässä on aika tyypillinen tämmöinen, aika paljon täyttöä
puun ympärille. Tässä näkyy vähän enemmän nuo juuren niskat. Eli tuosta pitäisi kaivaa noin 1,5 metrin säteellä niin vähän maata pois ja sille, että juuristo saa ilmaa. Vanha tammi. Niillä tosi paljon kuivaa oksaa. Korosta oksaa. Mut me ei lähdetä tätä kaataa. Tämähän nyt ei kumminkaan ympäristölle ole vaarallinen missään nimessä. Vaan otetaan kuivat okset vaan pois. Ja katsotaan miten käy. Tässäkin voisi varmaan vähän tyveä avata ja sitä kautta lähtee kokeilemaan, jos se elpyisi. Nyt kun saatiin puiden kuntotulokset, niin siirrytään seuraavaan vaiheeseen, eli aletaan tekee toimenpiteitä. 3 kuusesta, mitä mikroporattiin, yhdestä löytyi tyvilaho ja kaarnakuoriaisen tekemiä tuhoja ja se on kuolemassa pysty ja ympäristölle vaarallinen, vedetään nurin. Lisäksi täällä pihalla on paljon arvopuita, mitkä tullaan hoitoleikkaamaan ja koristeomenapuuta ja muuta. Mutta seuraavaksi nähdään sitten, miten tämä koko operaatio menee läpi alusta loppuun.